Halaa! Minun nimeni on Jon Ulox ja tervetuloa uuteen pari. Joo, mulla on 7 minuuttia aikaa käydä vessassa. Katsotaan kuinka kauan mun menee vessassa. Ja niin. Nyt lähti aika. Neljä minuuttia on siis aikaa jäljellä. Ei mul kovinkaan kauan sitten mennyt, koska mulla oli vaan pissahätä ja ajan ei ota aika haaste. Kuinka kauan mulla menee vessassa käytiin ja niin poispäin. Mutta joo, tämä video on nyt tässä, se on moi.